A-tiilikate on puhtaasti suomalainen perheomisteinen yritys. Toimimme betonialalla jo toisessa polvessa. Olemme valmistaneet betonikattotiiliä jo vuodesta 1997 lähtien. Laaja betoniosaamisen jälki näkyy Aura- ja Aava-kattotiilien parissa tekemässämme kehitystyössä. Uusi nykyaikainen tehtaamme valmistui vuonna 2007. Tuotteisiimme siis kuuluu perinteinen tasa-aaltoinen Aura-kattotiili ja moderni, tasainen Aava-kattotiili. Tuotevalikoimastamme löytyy luonnonläheiset värit. Betonitiilikaton etuja on äänettömyys, kestävyys ja ympäristöystävällisyys. Lisäksi se on hinnaltaan edullinen. Betonitiilikaton asennuksen voi hoitaa tee se itse rakentajakin, mutta tarjoamme myös asennuspalvelun. Lähetä meille talosi kuvat ja yhteystietosi, niin teemme sinulle tarjouksen juuri sellaisesta katosta kuin mitä tarvitset. www.a-tiilikate.fi